Sima on käyttämällä valmistettava alkoholi- ja virvoitusjuoma. Suomessa sima on suosittua etenkin vappuna. Sima perustuu hunajaviiniin, jota Suomessa on vanhastaan kutsuttu simaksi. Suomalainen vähäalkoholinen juoma ei ole kuitenkaan hunajaviinin tapaan valmistettu hunajasta, vaan se valmistetaan perinteiseen tapaan sitrushedelmästä, tavallisesti keitettyyn veteen laitetuista sitruunaviipaleista ja sokerista, josta osa mielellään fariinisokeria voidaan korvata tilkalla siirappia. Huoneen lämpöiseksi jäähtyneeseen seokseen lisätään pala hiivaa ensin pieneen määrään simalientä sekoitettuna. Noin vuorokauden peitellyssä astiassa käynyt juoma pullotetaan kierrekorkillisiin pulloihin. Kaikkien pullojen pohjalle pudotellaan pari rusinaa. Pullot laitetaan huoneen lämpöiseen paikkaan. Kun rusinat muutaman päivän kuluttua nousevat pintaan, on virkistävä juomavalmista nautittavaksi. Suomalainen sima makeaa suomalaista simaa alettiin valmistaa Suomessa 1700-luvulta alkaen, jolloin se oli aluksi lähinnä kartanoiden väen juoma sokerin ja hunajan kalleuden vuoksi. Suomalainen sima on perinteistä skandinaavista simaa makeampaa ja se sisältää vain vähän alkoholia, keskimäärin noin 1 tilavuusprosentin. Alkoholin määrään voidaan vaikuttaa käymisprosessin pituutta ja sokerin määrää muuttamalla. Suomalainenkin sima on todennäköisesti sisältänyt alun perin hunajaa, josta tulee myös sen nimi. Sima on synonyymi medelle, mutta nykyisin tärkeimmät maunantajat ovat fariinisokeri ja sitruuna. Siman raaka-aineiden tultua myös tavallisen kansan kukkarolle sopiviksi alettiin juoma yhdistää vappuun, toukokuiseen työväenjuhlaan. Nykyään simaa juodaankin Suomessa lähinnä vapun tienoilla. Lähde: suomalaisen siman valmistaminen on helppoa ja suosittua kotioloissa, mutta sitä valmistetaan jonkin verran myös panimoissa kaupoissa myytäväksi. Kotisimassa on yleensä saman verran sokeria ja fariinisokeria. Hiivaa käytetään vain pieni nokare. Viipaloitu sitruuna antaa oman vivahteensa juoman makuun. Noin simaa käytetään ensin isossa avoimessa astiassa noin vuorokausi, ja sen jälkeen se pullotetaan. Pullotettaessa jokaiseen pulloon lisätään yleensä teelusikallinen sokeria ja muutama rusina. Rusinoiden tehtävänä on säädellä sokerien määrää ja turvottuaan nousta pintaan kertomaan siman juomakelpoisuus, kun perinteisen skandinaavisen ja valesiläisen siman annetaan käydä useita kuukausia. On suomalainen sima valmista noin 3 päivässä ja parhaimmillaan vajaan viikon kuluttua jääkaapissa säilytettynä. Lähde: kotisiman alkoholipitoisuus vaihtelee paljon valmistustavasta ja olosuhteista riippuen, eivätkä kaikki asiantuntijat pidä suotavana siman antamista pienelle lapselle.